kiekkoon. Pitkäksi menee. Hyvin kulkee Gibson Lapovic ulos. Pallo kuitenkin karkaa Lapovicille, joka lähtee kolmoseen. Ja sieltä Dragan Lapovic. Lapovic pitää palloa. Dragan Lapovic pallo Mattilalle. Mattila ajaa sisään. Passi olla yli Lapovicille ja sieltä mies kulkee pinnalle. Skaamon kautta Mattilalle. Lapovic kaari päässä. Lähtee kolmoseen. Ja sieltä Dragan Lapovic kahden.